kävit suoraan ansaan, Punasilmä. Tämä on teidän loppunne. Miten raukkamaista? Teidän täytyy yrittää päästä täältä. Hyvä on. Vie vastamyrkky Yrttikylään. Meidän täytyy auttaa Beniä. Minä pidän huolen siitä, että pääsette menemään. Nyt minä tulen! Minä tapaan teidät kaikki! Antakaa niiden mennä, mutta vangitkaa Punasilmä. Nyt mennään. Punasilmä! En voi antaa Punasilmän kuolla tuolla tavalla. Minun täytyy auttaa sitä. Älä tee tyhmyyksiä, etkö muista mitä Punasilmä sanoi. Niin, mutta... Emme saa toimia tunteiden mukaan. Meidän täytyy noudattaa Punasilmän määräyksiä. Punasilmä! Nyt sinä kuolet, Punasilmä. Minä en sinua pelkää. Odottakaa. Viekää te minun yrttini kylään. Pitäkää kiirettä. Et kai ole totella johtajan käskyä. Minä en ole Iika-koira. Minä saan tehdä niin kuin haluan. Aion auttaa johtajaa. Kiitos, Hopeanuoli. Mekin tulemme heti, kun olemme vieneet yrtit kylään. Tästä sinä selviä, Punasilmä. Lopettakaa! Uskomaton pentu. Katsoisitte vähän eteenne. Anteeksi, meillä oli kiire. Se oli vahinko. Miksiköhän niillä oli niin kiire? Ahaa, niitä ajetaan takaa. Hei sinä siellä! Minuako se tarkoittaa? Näitkö sinä kahta valkoista koiraa? Kysyisit vähän kohteliaammin. Tuon sinä saat maksaa! Häipykää ennen kuin minä suutun. Mennään. Se on johtaja. Johtaja. Te selvisitte hengissä. Missä Ben on? Ben! Ben? Miten sinä voit, Ben? Mitä sinä teet, Ben? Ben otti lääkettä liian myöhään. Se antoi meidän muiden ottaa sitä ensin. Mitä sinä nyt, Ben? Myrkky saa Benin näkemään näkyjä. Joo, näkeekö se näkyjä? Ben! Jos Ben kuolee, kuolet sinäkin, Punasilmä. Älkää olko huolissanne. Hänellä on tuskia, mutta kyllä hän selviää. Sääli, ettei hän ottanut vastamyrkkyä ajoissa. Vaikka Ben jäisikin eloon, myrkky voi aiheuttaa sen, että Ben menettää 1/5 aististaan.
Ehkä Iika-koirat antavat minulle anteeksi, jos minä vakoilen Googa-koiria. Oi, kun minä pelästyin. Oletko sinä Jon? Miten ihmeessä sinä olet täällä, hyena? Miten minä sen nyt selittäisin? Kaikki on väärinkäsitystä. Puhutko totta? Ajattelin, että jos vakoilisin Iika-koirien hyväksi, ne antaisivat minulle anteeksi. Vakoilisit ketä? Niitä mustia Googa-koiria. Ymmärrän. Taidanpa auttaa sinua. Nyt kaikki ovat koolla. Hyvä. Oletteko valmiina? Valmiina ollaan. Hetkinen, punasilmä. Ben? Ben, kuinka sinä voit? Hyvin. Näethän, että minä pystyn seisomaan. Luojan kiitos, Ben. Olimme huolissamme sinun takiasi. Punasilmä. Mitä? Meidän täytyy tuhota ne Googan murhaajakoirat. Oletko sinä valmis johtamaan meitä? Tämä ei kuulu sinulle, Ben. Paras, että sinä lähdet pois täältä. Mutta ne murhaajat eivät saa riehua vapaasti. Niin. Meillä ei ole aikaa väitellä. Ne voivat olla jo matkalla tänne. Ben, mihin sinä nyt? Mitä? Minun täytyy vain vähän poiketa metsään. Jatkakaa matkaa, minä tulen perässä. Sinä otat johdon, minun täytyy katsoa, miten Benin laita on. Jatketaan matkaa. Arvasin oikein. Mistä sinä puhut? Arvasin, että sinun kävisi noin. Häh? Se johtuu myrkytyksestä. Sitä se siis oli. Minä luulin, että tämä johtui pimeydestä. Mikä Benin oikein on, Cross? Tarkoitatko, että minä olen tulossa sokeaksi? Aha. Onko Ben tulossa sokeaksi? Tästä lähtien minä toimin sinun silminäsi, Ben. Teen mitä vain, kunhan vain pyydät. Yhtä asiaa haluaisin pyytää. Mitä? Ennen kuin minusta tulee täysin sokea, haluan valita koiran, josta tulee johtaja minun jälkeen. Jokainen sinun alaisesi sopisi hyvin johtajaksi. Niin, se pitää paikkansa, mitä voimaan ja rohkeuteen tulee, mutta johtajan täytyy osata tehdä päätöksiä, ja sen on oltava oikeudenmukainen. Kuka täyttää sellaiset ehdot? Vain yksi alaisistani, ja se on hopeanuoli. Nyt me hyökkäämme Iika-koirien kylään. Selvä on! Ja sen pennun minä tapan itse. Tuo on Googa-koirien johtaja. Vangitaan se ja viedään Benin luo. Odota, ei! Kuka tuo on? Seuraa minua, jos haluat säilyttää nahkasi. Pidä pienempää suuta. Yksin et selviä kaikkia minun koiriaani vastaan. Mitä nyt? Mitä tämä merkitsee? Iika-koirat tulevat. Niillä on apujoukko mukanaan. Niitä on hirvittävän paljon. Ei hätää, ne eivät ole tottuneet taistelemaan kivikossa ja kallioilla. Asemiin! Taistele reilusti meitä vastaan. Jäkätkää! Yritätkö sinä purra vai kutitatko sinä? Sinä olit oikeassa, Ben. Tiedän sen. Ben! Ben!
Sinä selvisit siitä. Lopeta, se olen minä. Tappakaa ne! Ja nyt on sinun vuorosi. Seuraa sinä vain minua. Mitä sinä juokset? Pelkäätkö sinä minua? Odota vain, kyllä minä sinulle näytän. Senkin roisto! Anna minä tehdä siitä loppu. Se on liian vahva sinulle, minä hoidan tämän. Anna minun edes yrittää. Katsotaan, onko minusta täyttämään Benin odotuksia. Sinä siis kuulit, mitä me puhuimme. Olkoon menneeksi, hopeanuoli. Saat tilaisuutesi, mutta muistakin yrittää tehdä parhaasi. Minä lupaan. Oletko valmis? Mitä sinä täällä teet? Taistele, nytkö sinä näe? Ai! Nehän ovat kaikki hyviä taistelemaan. Kuka tuo on? Anteeksi, minä olen Jon, vähän myöhässä. Minä tunnen äänen. Olet hyvä taistelemaan, pentu. Hopeanuoli! Kirottua! Et sinä pakoon pääse. Hetkinen! Aiotko sinä pajata ja jättää omat pentusi pulaan? Tää! Huh? Mitä sinä teet minun pennullani? Kummallista, että tuollainen kuin sinä välittää pennustaan. Oh. Nyt sinä saat kärsiä yhtä paljon kuin minäkin kerran sain kärsiä. Älä ole niin kiltti! Sä eikö tappaa sen pennun? Varo! Roos! Tätä ette saa ikinä anteeksi. Miten voitte antaa sen tappaa minun pentuni? Onpa se todella vahva. Älkää paetko, teidän täytyy taistella. Hiljaa! Etkö sinä pelkää kuolla? Hopeanuoli voitti kookakoirien johtajan. Se on uskomattoman rohkea koira. Uskomatonta. Ben oli oikeassa. Hopeanuolesta tulisi mainio johtaja. Varo, hopeanuoli! Oh. Mitä ihmettä sinä täällä teet, Jon? Kerron myöhemmin. Teen ensin lopun tuosta. Sinä voitit sen hopeanuoliin. Saat päättää, saako se jäädä eloon. Odottakaa! Se on murhaaja, mutta se on myös tämän pennun isä. Kroos, sinä olet elossa. Minä olen tyttökoira. Kestän tuskaa ja vihaa, mutta en voi kuunnella itkevää pentua. Mitä aiot tehdä, hopeanuoli? Häivy ennen kuin minä muutan mieltäni.
Olet murhaaja, mutta en voi tappaa sinua, koska sinulla on tuo pentu. Painu tiehesi! Se olisi pitänyt tappaa. Lähdetään sen perään. Muistakaa, että me kokoamme koiria, jotta voisimme tappaa Akakabuuton. Meillä ei ole aikaa turhaan taistelemiseen. Valitsit joukkosi johtajaksi oikean koiran, Ben. Mitä sinä täällä teet, Hyena? Minähän sanoin, että sinun käy huonosti, jos palaat. Hyena vakoili vihollistaan niin, että te saisitte tilaisuuden kostaa. Kuka sinä sitten olet? Kerro, hopeanuoli. Sen nimi on Jon, se on minun ystäväni. Eikö se ole sama koira, joka jätti joukon kauan sitten? Niin. Sen jälkeen, kun taistelin johtajaa vastaan vuorilla. Johtajaa vastaan? Minä hävisin ensimmäisen kerran elämässäni ja päätin liittyä johtajan joukkoon. Hyvänen aika, onko Jon taistellut johtajaa vastaan? Minulla on viesti johtajalta. Akakabuuto on koonnut karhut kaksoissolaan. Nyt suuren taistelun aika. Meidän täytyy pitää kiirettä. Johtaja lähetti minut. Vai on Akakabuutokin koonnut itselleen armeijan? Ben, mitä tuo on? Ikäkoirien kylä palaa. Johtaja! Eikö ole vastaan luojan tahtoa polttaa Iikatalo? Ei hätää, Iika-perhettä ei enää ole olemassa. Meidän täytyy tuhota kaikki, mikä liittyy siihen. Punasilmä! Sieltä ei sit hävetä! Oletko sinä vielä elossa? Pelkäsit, että minä valtaisin talon, joten päätit polttaa sen. Nyt sinä erehdyt. Hiljaa! Taistelukoiran velvollisuus on totella johtajan käskyä. Mutta johtajahan on kuollut. Tähän asti olemme noudattaneet esi-isiemme käskyä. Nyt me mielestäni voimme lopettaa tämän turhan kamppailun. En halua kuulla enempää! Talon taistelukoirille pyhä, jos se palaa, minä palan sen mukana. Minusta tulee yhtä pyhän talon kanssa. Se kuolee. Seis! Ette saa! Mitä idiootteja? Miten ne voivat heittäytyä tuohon tulimereen? Kookakoirat suorittavat tehtävän loppuun, vaikka se maksaisi niiden hengen. Te suorititte tehtävänne, kookakoirat, ja minä kunnioitan teitä sen takia hyvästi. Jon ja Punasilmä liittyivät koirajoukkoon. Pieni orpo pentukin on mukana, mutta sen ei tarvitse juosta kuten täysikasvuisten koirien. Koiralauma kasvaa koko ajan, mutta vielä koiria ei ole tarpeeksi voittamaan Akakabuuttoa. Hopeanuolen johdolla ne suuntaavat etelään etsimään joukkoonsa lisää koiria. Tämä suuri lätäkkö on. Näetkö sinä ensimmäisen kerran meren? Meren? Niin, ei se ole mikään lätäkkö. Kaukana vastarannolla on toisia maita. Vai toisia maita? Oletko sinä käynyt siellä, Jon? Minä näen toisen maan. Minä näen toisen maan.
Ei se ole toinen maa, se on Shikoku. Shikoku? Niin, kävimme siellä usein, kun minä olin töissä sirkuksessa. Siellä on paljon vahvoja sotureita. Vahvoja sotureita? Niitä sanotaan taistelukoiriksi. Se rotu on syntynyt taistelemaan. Taistelukoiria. Ben, anna minun lähteä Shikokuun. Mitä? Etsin taistelukoirat ja tuon niistä vahvimmat mukanani. Aiotko sinä uida sinne asti? Aion. Se on mahdotonta. Minun täytyy saada yrittää. Ei. Ben, kiltti. Menkää kannen alle lepäämään. Huomenna on raskas päivä. Ben. Enpä olisi uskonut, että Hopeanuoli tekee itsenäisiä päätöksiä näin pian. Ben? Hopeanuoli, oletko varma, että haluat lähteä yksin? Kuka sinne sitten lähtisi? Ben ei voi uida sinne asti. Mitä sinä tarkoitat? Ben menettää näkönsä sen myrkyn takia. Menettää näkönsä? Se selittää, miksi hän on käyttäytynyt viime aikoina niin kummallisesti. Minä en uskalla sanoa Benille, ettei se voi uida Shikokuun. Siksi minun täytyy lähteä. Älkää kertoko Benille. Hyvä on, mutta minä tulen mukaan. Vai yrität sinä leikkiä sankaria? Minäkin tulen mukaan. Lähdetään kaikki. Tarvitset minun apuani, jotta löydät taistelukoirat. Kiitos teille kaikille. Ei tässä mitään kiittämistä. Tuuli on kova. Aiotko sinä lähteä? Meidän täytyy lähteä nyt. On vähän outoa lähteä Beniltä salaa. Ei hätää, minä käskin Mossin pitää huolta Benistä. Punasilmä. Meidän täytyy lähteä ennen kuin vuorovesi tulee. Minä ymmärrän. Minä lupaan tuoda kaikkein vahvimmat koirat. Toivota minulle onnea, Ben. Valmiina, nyt minä lähden. Pahalta näyttää. Paras mennä apuun. Hopeanuoli! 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 Ross! Ei sillä ole mitään hätää. Ben, Mikään ei pidättele silloin, kun tahtoo jotakin oikein kovasti. sinä siis tiesit koko ajan. En voinut antaa lupaa, koska tiedän, että se on vaarallinen retki, mutta luulen, että Hopeanuoli selviää siitä. Hopeanuoli. Hopeanuoli, minä luotan sinuun. Hopeanuoli ja muut uivat sisukkaasti vastarantaa kohti. Niiden kiihkeä halu saada mukaansa vahvimmat villikoirat saa ne kestämään valtavien aaltojen keskellä. Mitä te oikein vitkastelette? Vauhtia! Liikettä! Hyökätkää! Lopeta, et sä tappaa sitä.
Lopeta, et saa tappaa sitä. So, rauhallisesti nyt irti. Tuo koirahan on uskomattoman voimakas. Musashi on eräs kaikkien aikojen vahvimmista taistelukoirista, ja taas se voitti mestarin arvonimen. Monet taistelukoirat ovat yrittäneet voittaa sen, mutta yksikään ei ole vielä onnistunut. Mitä nyt? Miksi te olette niin kiihdyksissänne? Tuo siis on Musashi, taistelukoirien mestari. Teesi ja Katola, tulkaa näkyviini. Meillä olisi vähän sinulle asiaa. Haluatko kuulla? Mitä jos sen haluaa? Sitten me pakotamme sinut mukaamme. Voi muka pakotatte. Senkiroisto. Liikkumatta, tai minä katkaisen kaverinne kaulan. Yritäkin. Mikä sinä luulet olevasi? Älkää tehkö tyhmyyksiä. Saat elää vain, koska uskalsit uhmata minua. Painukaa tiehenne nyt. Musashi, mitä siellä tapahtuu? Hitto. Mitä? Vahinko, ettemme saaneet sitä mukaan. Sehän on ammattitaistelija. Hetkinen. Mitä nyt? Shh, piiloutukaa. Tunnen nahoissani, että meitä seuraa oikein koiralauma. Tämä täytyy kertoa Hopeanuolelle. Kyllä me tästä selviämme muutenkin. Hiljaa, idiootti. He tulevat. Miten paljon niitä on? Älkää päästäkö niitä pakoon. Lyödään taistelemaan. Älä ole hullu, tule nyt. Sinun täytyy yrittää paeta. Meidän täytyy löytää hopeanuoli. Hyvänen aika. Kuka huusi? Ne 3 veljestä. Tästä täytyy ottaa selvää. Joku tulee. Sehän on... Musashi. Veljekset ovat epäonnistuneet. Akatora. Mitä sinä olet tehnyt sille? Miten raukkamaista? Senkin roisto. Rauhoittukaa! Pidätte niin kiirettä, ettette erota ystävää vihollisesta. Kuunnelkaa. Musashi pelasti meidät. Vuoristokoirat hyökkäsivät kimppuumme. Vuoristokoirat? Ne elävät vuorilla ja ovat hengenvaarallisia. Niiden johtajan nimi on Ryöväri. Ryöveri? Olen kuullut teistä. Teidät tunnetaan. Ha? Minä tiesin odottaa teitä. Oli hyvä, että uskalsitte tulla suoraan minun luokseni. Lähdetkö sinä meidän mukaamme? Tietenkin, nuorukainen. Mun näin silmäsi tiesin, että sinun voi luottaa. Alan olla liian vanha taistelemaan mestarin arvonimestä, joten autan mielelläni teitä sen sijaan.
Kiitos, Musashi. Oh? Sutora ja Kurotora on viety vuoristotemppeliin. Vuoristotemppeliin? Mitä se ryöväri aikoo? Nyt kun tiedämme, että he ovat elossa, meidän täytyy heti pelastaa ne. Hopeanuoli on oikeassa. Emme voi jättää ystäviämme pulaan. Niin juuri. Minä ymmärrän. Odottakaa niin kauan, että minä tuon toiset taistelukoirat. Mitä? Ryöväri ei hyökkää kimppuunne, kun taistelukoirat ovat paikalla. Tehän haluatte pysyä hengissä. Niin, Akaka Puutto on meidän ainoa vihollisemme. Odottakaa tässä. Minä palaan ennen aamun koittoa. Hopeanuoli. Olen pahoillani, Hopeanuoli. Hopeanuoli. Hei kaikki, herätkää! Hopeanuoli on poissa. Olisiko se? Ben, toivottavasti minä nyt teen oikein, mutta jos minulle tapahtuu jotakin... Daisuki... Daisuki... Sinä olet. Snipper! Hei, tänne on tulossa vuoristokoira. Vuoristokoira. Tässä se siis on. Oh? Mitä sinä täällä teet? Sain tehtäväkseni etsiä teidän johtajanne. Voisitteko neuvoa, missä johtajanne on? Tuota puppua minä en usko, Hopeanuoli. Misten ihmeessä sinä olet täällä, Snipper? Sinun täytyy olla korkeassa asemassa, jos sait tehtäväksesi tavata johtaja. Tuo pentu yrittää saada Shikokun johtoonsa. Se ei ole totta. En tullut tänne taistelemaan. Hiljaa! Tappakaa se! Tuolla se on. Huh? Mene pois. Joudut ansaan, älä välitä meistä. En minä teitä tänne jätä. Varo, Hopeanuoli. Hopeanuoli. Pahus vieköön. Kävit suoraan asiaan. Senkin saasta. Etkö uskalla taistella reilusti minua vastaan? Minä passitan sinun taivaaseen. Vihollinen. Jan! Hienoa, nyt voi tappaa kaikki samalla kertaa. Liikkumatta! Muuten minä tapan toverinne. Joo? Lopettakaa! Päästäkää kaikki irti! Minä tapan, jos liikahdattekin. Nyt ne eivät voi tehdä mitään. Tappakaa ne! Mitä me teemme, Hopeanuoli? Ne tappavat meidät, jos emme tee jotain. Älkää meistä välittäkö, pelastautukaa! Nopeasti, muuten ne tappavat teidät! Hopeanuoli. Ha? Minä en pidä epäreilusta taistelusta. Tappaa saa, mutta se on tehtävä reilussa kamppailussa. Se on johtaja. Mitä roskaa sinä oikein puhut? Me emme tule tänne taistelemaan. Tyhjää puhetta! Tappakaa ne! Lopeta ryöväri! Oh, Musashi. Olet varmasti kuullut ryöväristä. Mutta niiden johtaja sanoo, että ne ovat tulleet valtaamaan Shikokun. Se ei ole totta. Ei tuo ole meidän johtajamme, se on petturi. Hiljaa!
Minä olen se, joka määrää. Nyt minä ymmärrän. Paras antaa niiden selvittää välinsä keskenään. Miksipäs ei? Mitä? Minä haastan sinut reiluun taisteluun. Hyvä on. Oletko valmis? Nyt minä tulen. Hopeanuoli! Hopeanuoli! Annetaan hopeanuolen yrittää, Jon. Minä autan sitä, jos se ei pärjää. Katsokaa nyt, minä katkaisin tämän kaulan. Hopeanuoli! Ben, Daisuki. Sinä kuolet. Mikä ääni tuo oli? Katkaisiko se hopeanuolen kaulan? Nyt saa riittää. Odota, punasilmä. Aha. Joo, se oli kaulapanta. Kaulapanta. Luojan kiitos. Kiitos avusta, Daisuki. Nyt saat nähdä, miksi minun nimeni on Hopeanuoli. Mihin se katosi? Mihin se katosi? Missä se on? Mihin se pentu katosi? Tuolla se on. Nyt minä sille näytän. Sinä teit sen, hopeanuoli. Auttakaa! Auttakaa! Uskomaton teko niin pieneltä pennulta. Miten fantastisia koiria. Auttakaa minut alas täältä! Snipper, saat tilaisuuden muuttaa tapasi. Saat pysyä siellä, kunnes olet päättänyt. Hiljaa! Auttakaa minut alas täältä! Kiitos avusta, Musasi. Mitäs tuosta? Kiitos, ryöväri. Älä vielä kiitä, en ole päättänyt, lähdenkö mukaan vai en. Eikö meidän olisi paras taistella samalla puolella, ryöväri? Mitä sinä naurat? Nauran, koska minusta on aivan hassua nähdä noi uskomattoman taitava pentu. Kiitos. Tarkoitatko, että sinä lähdet nyt meidän mukaamme? Minun nimeni on Bill. Tästä lähtien me olemme ystäviä. Niin juuri. Hyvä. Nyt meidän täytyy palata Penin luokse. Odottakaa, täällä on vielä koira, joka on minuakin voimakkaampi. Voimakkaampi kuin sinä. Se on maailman vahvin koira. Maailman vahvin. Mitä tehdään, hopeanuoli? Minä haluaisin tavata sen koiran. Hyvä on. Hopeanuolen huomaavaisuus toisia koiria kohtaan teki taistelukoira Musashiin ja ryövärin syvän vaikutuksen. Kumpikin päätti liittyä suureen koiralaumaan. Nyt ne ovat matkalla etsimään maailman vahvinta koiraa, joka asuu Uwachima-nimisessä paikassa. Päivä päivältä hopeanuoli kasvaa yhä paremmin johtajan rooliinsa. Tuolla on Uwachima, eikö niin? Kuules, Musashi, sinun on aika kertoa vähän siitä maailman vahvimmasta koirasta, mikä sen nimi on. Penitsakura, eikö niin, Musashi? Kuulin siitä paljon silloin, kun olin sirkuksessa. Kaikki sanoivat, että se on aivan uskomaton.
Niin. Se on maailman vahvin koira. Maailman vahvin koira. Sanotaan, että Penitsakura syntyi korkealla lumisilla vuorilla 10 vuotta sitten. Se oli aivan tavallinen pieni pentu. Mutta se kasvoi nopeasti ja siitä tuli vahva. Kun se oli 3 vuotta vanha, yksikään koira ei pärjännyt enää sille. Se alkoi osallistua kilpailuihin ja se voitti joka kilpailun, johon se osallistui. Lopulta se pääsi mestaruuskilpailujen loppuotteluun. Sitä vastassa oli suuri ja voittamaton mestari Tsunarashi, joka oli voittanut mestaruuden 6 kertaa aikaisemmin ja saanut kaikki mahdolliset kunniamerkit. Se oli 8-vuotias ja todella niin veteraani. Siitä loppuottelusta puhutaan vielä tänäkin päivänä. Ne taistelivat kuin mielipuolet ja antoivat kaikkensa. Yleisö oli aivan haltioissaan. Puolen tunnin kuluttua ottelu vihellettiin poikki. Sillä kertaa Tsunarashi voitti täpärästi ja sai pitää mestarin tittelinsä. Penitsakura oli tyytymätön. Se oli sitä paitsi menettänyt molemmat korvansa. Isäntänsä johdolla se harjoitteli ja kasvatti voimiaan uusinta ottelua varten. Mutta 8-vuotias mestari kieltäytyi vastaamasta haasteeseen. Seuraavana vuonna se vetätyi lepoon, koska se menetti näkönsä molemmista silmistään. Miten Penitsakuran kävi? Se jatkoi harjoittelua, sillä se ei tiennyt, että Tsunarashi oli lopettanut. Se harjoitteli yötä päivää. Sillä oli vain yksi päämäärä, uusinta ottelut Tsunarashia vastaan. Sitten tuli talvi. Aika kului ja Penitsakura täytti 6 vuotta. Se oli voittamaton ja se halusi otella uudestaan Tsunarashia vastaan. Eräänä päivänä se ei enää jaksanut odottaa. Se siis karkasi. Niin. Se ui meren yli, saman meren yli kuin tekin, sillä se oli päättänyt etsiä Tsunarashin. Sen sisällä paloi tuli. Mikä koston himo? Mutta Penitsakuran oli vaikea uskoa silmiä, kun se lopulta löysi Tsunarashin. Miten se oli voinut muuttua niin paljon?
Sokea Tsunarasi antoi nuorien taistelukoirien purra itseään korvista. Se oli ruma ja turkki oli takkuinen. Penitsakura raivostui. Sen jälkeen kukaan ei ole nähnyt Penitsakuraa. Mutta se on täällä Uvajimassa. Niin, saamieni tietojen mukaan se on täällä. Minun täytyy saada tavata maailman vahvin koira. Samaan aikaan haaksirikkoutuneella laivalla Ben ja muut koirat alkoivat ihmetellä, missä Uvajimaan lähteneet koirat oikein viipyivät. Hopeanuoli! Cross hyppää veteen ja lähtee etsimään hopeanuolta. Se ponnistelee eteenpäin voimakkaassa virrassa. Mitä tuolla huudetaan? Se on härkätaistelun yleisöä. Härkätaistelu? Niin, 2 härkää taistelee toisiaan vastaan. Tule nyt. Mutta mitä tuo oikein on? Mitä? Nee, sitten pitää. Huolehdi koirasta. Minä tulen! Miten noin vanha koira voi olla niin vahva? Uskomatonta. Härkään on suuri kuin vuori. Miten me saisimme yhteyttä tuohon koiraan? Meidän täytyy tehdä se omalla tavallamme. Tarkoitatko sinä? Sinähän olet Penitsakura, eikö niin? Mistä sinä tiedät minun nimeni, Pentu? Ei, anna kaulapanta takaisin! Noinko sinä tervehdit? Minä maksan samalla mitalla. Ai... Ah. Hopeanuoli! Vai naurat sinä? Ai... Miten se voi pysäyttää noin voimakkaan iskun, vaikka on niin pieni? Hyvä, Pentu, hyvä! Penitsakura, sinä löit minua 2 kertaa, mutta minä löin sinua vain kerran. Minulla on siis 1 kerta jäljellä, ymmärrätkö? Mitä? Saat sen joskus myöhemmin. Hei sitten. Mitä sinä oikein aiot? Me jatkamme taistelua myöhemmin. Mitä sinä sanot? Aiotko lähteä yksin taas? Älä ole tyhmä. Kuuntele nyt, hopeanuoli. Sinä olet johtaja, koska Penny ei ole täällä. Löikö se sinua 2 kertaa? Minä kyllä näytän sille. Hyökätään kaikki yhdessä, olkoonkin maailman vahvin koira. Ottakaa nyt rauhallisesti vain. Me olemme sinua vanhempia, me ymmärrämme paremmin. Kukaan ei tee meistä naurunalaisia. Odottakaahan nyt. Miksi muka? Tässä joukossa iällä ei ole suurta merkitystä. Emme me mitään pahaa tarkoittaneet. En minä välitä, mutta olen varma, että me tarvitsemme Penitsakuraa. Emme voi pakottaa sitä lähtemään mukaan, vaikka koko joukko hyökkäisimme sen kimppuun. Hopeanuoli on aivan oikeassa. Väkivalloin Penitsakura ei saa minnekään. Mitä tehdään, hopeanuoli? Annoin sen lyödä minua 2 kertaa niin, että saisin tilaisuuden tavata sen uudelleen.
ymmärrän. Eikö teillä 3 ole minkäänlaisia aivoja? Mitä sinä sanoit? Rauhoitu, pysy nahoissasi. Häivy! Ja sinun oli aikakin herätä. Missä minä olen? Kuka ihme sinä olet? Mitä tämä merkitsee? Älä hätäile. Isäntäni löysi sinut sen ja kävi kai sinua sääliksi. Mutta missä minä olen? Etkö sinä muista mitään? Me löysimme sinut rannalla. Sinä olit Shikokussa. Olit aika heikossa kunnossa. Olenko minä Shikokussa? Jestas, minä selvisin. Kiitos, että pelastitte minut. Olisin kiitollisempi, jos pääsisin tästä ketjusta. Mihin sinulla on niin kiire? Kerro vanhalle ja viisaalle koiralle ongelmasi. Ehkä minä voin auttaa sinua. Yhtäkkiä Cross tunsi olonsa niin turvalliseksi, että se uskalsi istahtaa ja rentoutua. Sanotko sinä, että koko pohjoisosa on tuhottu? Kurobe, miten sinä voit? 4 ja 5 joukkoa on tuhottu. Minä tulin kertomaan Penille. Kurobe! Ben, sinun täytyy mennä isäntäsi luo niin, että eläinlääkäri voi hoitaa silmiäsi. Me muut lähdemme pohjoiseen. Mutta Tiedän, että se on sinusta vaikeaa, mutta emme taistele Agagabutoa vastaan vielä vähän aikaan. Sinun täytyy saada näkösi takaisin, jos aiot taistella muiden mukana. anteeksi, Mos. Kuulkaa kaikki. Meidän täytyy puolustaa alueen pohjoisosaa, kunnes Hopeanuoli ja muut palaavat. Mos, odota vähän. Gross, vie Ben isäntänsä luo. Tietenkin minä autan Beniä, mutta miten minä löydän teidät taas? Gross, näin vanhaa ja viisasta koiraa sinä et narraa. Oh? Sinun täytyy ottaa rauhallisesti jonkin aikaa pentujen takia. Mos? Cross kertoi Penitsakuuralle, mitä oli tapahtunut. Sen täytyy löytää Hopeanuoli niin pian kuin mahdollista. Hopeanuoli, sekö sen rohkean pennun nimi on? Olen tavannut sen. Olen varma, että se haluaa tavata minut uudestaan. Mitä? Tunnetko sinä Hopeanuolen? Tunnen minä. Olin itse samanlainen sen ikäisenä yhtä malttamaton. Onko Hopeanuoli siellä ulkona? On, ja se on tullut taistelemaan minua vastaan. Et saa taistella sitä vastaan. Sehän on vain pentu. Se on silti taistelukoira, ja se tuli itse haastamaan minut taisteluun. Penitsakura, meillä on selvittämättömiä asioita. Mene pois. Et pärjää sitä vastaan. Gross, mitä sinä täällä teet? Selitä myöhemmin. Lähde heti pois. Täällä minä olen, pentu. Olet rohkea, kun tulit yksin. Missä kaikki sinun ystäväsi ovat? En tarvitse niitä nyt. Minulla on sinulle asiaa. Haluan, että sinä liityt meidän joukkoomme. Cross kertoi kaiken. Miten aiot saada minut lähtemään mukaan? Olen valmis vaikka taistelemaan kanssasi. Olet hullu. Etkö sinä tiedä, kenet haastat? Tietenkin tiedän. Siksi haluankin Penitsakuran mukaan. Haluan pyytää yhtä asiaa ennen kuin aloitetaan. Jos minä kuolen, haluan, että sinä ryhdyt lauman johtajaksi. Lupaan tehdä sen. Katsotaan nyt, oletko niin rohkea kuin annat ymmärtää. Varo, Hopeanuoli! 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 Lopeta luojan tähden. Olemme tehneet turhaa työtä, jos kuolet tänne. Ylös, pentu!
Miten voit lähettää raskaan olevan naisen taistelukentälle? Raskaana? Gross, saatko sinä pentuja? Ja Ben on niiden isä, eikö niin? Benitsakura, aion taistella kanssasi ja todistaa, että olen vahvempi kuin sinä. Taistelen Benin takia ja siksi, että se luovutti minulle vastuun toimia lauman johtajana. Hopeanuoli! Minä tiedän, mitä teen, Gross. Kuole mielelläni hyvän asian puolesta. Hopeanuoli! Hopeanuoli! Se ei näytä ollenkaan pelkäävän kuolemaan. Se on aivan rauhallinen ja todellakin hyvin rohkea. Tuohon ansaan minä en toista kertaa mene. Uskomatonta! Minä olen paljon isompi! Päästä irti, pentu! Äsken sinulla oli tuuria, mutta jos jatkat, se tappaa sinut. Ja kirottua. Hopeanuoli! Kirottua. Lopeta nyt! Benitsakura voitti! Ei tämä vielä lopussa ole. Olet huono häviäjä. Et tiedä, miltä minusta tuntuu. Anna tulla, minähän olen vielä elossa. Oletpa sinä sisukas otus. Taisin erehtyä sinun suhteesi. Miten niin erehtynyt? Mitä sinä tarkoitat? Olette molemmat tehneet minun suuren vaikutuksen. Tarkoitat siis, että... Että aiot lähteä meidän kanssamme? Juuri niin. Suuri Benitsakura omistaa lopun elämäänsä sinulle, pentu. Hei! Tule takaisin! Pysähdy! Tule takaisin! Daisuki. Voi hopeanuoli. Sinä se olet oikea koira. Tulkaa! Nyt kun koirat ovat saaneet mukaansa maailman vahvimman koiran, tuntevat ne itsensä tarpeeksi voimakkaiksi kohtaamaan pahan Akakapuuttokarhun. Hopeanuoli johtajanaan ne lähtevät pitkälle kotimatkalle. Laaksossa kaikuu hirvittävä karhujen karjunta. Akakapuutto on koonnut laumaansa lisää karhuja voidakseen kohdata hopeanuolen ja villikoiralauman. Villikoirien johtaja joutuu ensin karhujen vihan kohteeksi, koska se on Akakapuutton alueella. Yksin se taistelee hirvittävää petoa vastaan ja se alkaa käydä sen voimille.
Se ei luovuta, koska se tietää, että Hopeanuoli ja muut ovat tulossa apujoukkoineen. Mutta niiden on tultava pian, sillä karhuja alkaa olla paljon. No niin, katsotaanpas sitten. Minulla ei ole aikaa maata sairaalassa. Hei, mihin se nyt? Seis! Pysähdy. Paus, viekö en näe yhtään mitään? Sillä aikaa Moss ja suurin osa koiralaumaa on joutunut ansaan sammuneen tulivuoren kraateriin. Niitä piirittävät vihamieliset ja täysin tuntemattomat koirat. Mitä me teemme, Moss? Meidät on piiritetty. Ei tässä hätää. Ne haluavat vain pelotella ja uskotella, että niitä on paljon. Mutta puolet laumastamme on kuollut. Tiedän sen. Kuka teidän johtajanne on? Me haluamme pois täältä. Oletko sinä sitten johtaja senkin paksukainen? Miten uskallatte? Minun nimeni on Moss, entä sinun? Minun nimeni on Kisaraki, jos sinua kiinnostaa. Uketsu, Haketsu, Inaketsu. Vai olette te siellä kaikki 4? Se on hyvä. Sillä minulla on teille tärkeä asia. Älä mahtaile, me puhumme vain ystävien kanssa. Sinä et ole ystävämme, vaan panttivankimme. Panttivanki. Jos haluat elää, niin paras antautua ja liittyä meidän joukkoomme. Ja minä liittyisin teihin. Vaadin, että taistelet ensin minun kanssani. Jos voitat, minä kuuntelen, mitä sinulla on asiaa. Ei meidän tarvitse taistella. Mitä sinä tarkoitat? Ette selviä siellä kauan ilman ruokaa ja vettä. Ei meidän tarvitse taistella, kuolette joka tapauksessa. Samaan aikaan Hopeanuoli ja muut ovat matkalla Nagojaan. Ne ovat juosseet kauan ja se alkaa käydä niiden voimille. Cross? Miten sinä voit, Cross? Jättäkää minut tähän ja jatkakaa matkaa. En ikinä voisi jättää sinua, tiedät sen. Teidän täytyy ehtiä Mossin luo niin pian kuin mahdollista. En tiedä mitä sanoa Benille, jos Mossin lauma ei selviä. Ben! Cross. Se lähti uimaan Shikokuun, vaikka se saa pian pentuja. Ja tässä minä olen enkä voi tehdä mitään. En voi jäädä tänne. Mossin lauma ei selviä, ellen minä lähde apuun. Minä näen. Silmäni ovat parantuneet. Ben murtautuu ulos häkistä ja lähtee kraateria kohti. Hyvä Jumala, anna minun pitää näkön niin kauan, että saavutamme päämäärämme. Mitä sinä teet, hyena? Tulen hulluksi. Täällä ei ole pisaraakaan vettä. Lopeta! Eivät ne saa nähdä, että me kärsimme. Niiden on luultava, ettei meillä ole mitään hätää. Mutta minä kärsin. Paus viekään. Miten itsepäisiä ne ovat? Eivät ne enää kauaa jaksa. Voisimme helposti tappaa ne, mutta me tarvitsemme lisää väkeä, niin että meistä tulisi maan vahvin koiralauma. Meidän täytyy tehdä kaikkemme, jotta saisimme ne liittymään joukkoomme. Minä yritän. Minä en jaksa enää, sanokoon Moss mitä tahtoo, minä aion yrittää. Moss? Se, joka ei tottele minua, suljetaan pois joukosta. Niin tietysti. Minä lupaan pysyä sinun kanssasi, Moss. Minä myös. Myös minä. Hyvä. Tärkeintä on, että kaikki säästävät voimiaan niin, että jaksamme taistella Kakapuuttoa vastaan. Hyvä, me taistelemme. Johtajan takia meidän täytyy päästä täältä. Moss!
Sehän on Ben. Miten ihmeessä se on täällä? Kuka sinä oikein olet? Nimeni on Ben, kuulun suuren johtajan laumaan. Ovatko silmäsi parantuneet, Ben? Mitäs luulet, Moss? Seuratkaa Beniä. Pahustakä seinämä ei pääse ylös. Olette liian heikkoja minun laumaani. Kuka teidän johtajanne on? Minä liityn joukkoasi. Sinäkö olet johtaja? Hetkinen! Nuo koirat eivät kelpaa meidän joukkoomme. Anna minun hoidella ne. Terry, missä ihmeessä sinä olet ollut? Pitkästä aikaa, Ben. Etkö sinä, pelkuri, uskalla kertoa Benille totuutta? Mitä? Onko sinusta tullut petturi? Ole hiljaa! Terry! Terry. Onko tuo Terry? Kirottu petturi. Odota vähän, Ben. Anna minun selittää. Minun täytyy liittyä tähän joukkoon, jotta pysyisin hengissä, mutta olen silti uskollinen suurelle johtajallemme. Ota vain rauhallisesti, niin minä autan sinut pois täältä. Mitä sinun kävi? Oletko loukkaantunut? Hyvin toimitte, Terry. Tästä minä kerron Kisaragille. Kiitos, se olisi mukavaa. Vai niin? Loukkaannutko sinä pahasti, Ben? Et saa kuolla, Ben. Tätä sinä et saa ikinä anteeksi, Terry. Odota hyönaa. Mitä? Terry on uskollinen johtajallemme. Mitä sinä tarkoitat? Kannattaa aina yrittää pysytellä hengissä niin, että voi tehdä jotakin. Terry on päättänyt elää vihollisten kanssa. Se odottaa vain tilaisuutta voidakseen tuhota ne. Moni ei pysty sellaiseen. Jopas jotakin. Näetkö sinä nyt kunnolla? Aivan hyvin. Cross on lähtenyt Shikokuun kertomaan tästä hopeanuolelle. Mutta sehän saa pian pentuja. Hopeanuoli ja muut tulevat siis pian. Meidän täytyy puolustautua niin kauan. Tulevatkohan ne ollenkaan? Ei hätää. Kyllä ne tulevat. Hopeanuoli on ainoa, johon minä todella voin luottaa. Hopeanuoli joukkoineen on matkalla auttamaan kraaterin suljettuja tovereitaan. Meidän täytyy ehtiä Mossin luo niin nopeasti kuin mahdollista. On ilta ja vuorille on kertynyt raskaita sadepilviä. Alkaa sataa! Ne aikovat hyökätä kehään. Pysy minun lähelläni, pentu. Sillä tavalla. Älkää perääntykö. Ben! Oo! Pysykää loitolla, muuten minä tapan teidät. Hopeanuoli, sinä ehdit ajoissa. Älkää tulko lähemmäksi. Teille te ette pärjää. Me tapamme teidät kaikki. Minä olen Akema. Ole hiljaa. Ole itse. Saanko esittäytyä? Minä olen Pelitsa Kuura. Kiitos kun tulit, hopeanuoli. Ben, näetkö sinä nyt? Näen hyvin. Miten Cross voi? Älä ole huolissasi, se on turvallisessa paikassa. Se oli mukavaa kuulla. Varokaa! Hopeanuolen komennossa on yhteensä 90 koiraa, mutta hyökkääjiä on 360, siis 4 kertaa enemmän. Miten Hopeanuolen joukko niistä selviää? Terry! Tänne, hopeanuoli! Ne kiipeävät seinämään ylös ja lähtevät taistelemaan villikarhuja vastaan. Ne ovat aivan uskomattomia, niihin verrattuna me olemme Niin verrattuna, jotka vaarantavat henkensä taistellakseen Akakapuuttoa vastaan, sinä olet pelkkä nolla. Kaikki
kaikki mukaan noita koiria auttamaan. Suuri villikoiralauma liittyy hopeanuolen joukkoon. Nyt koiria on kaikkiaan 450. Karhut saavat vastaansa uskomattoman vahvan vihollisen. Me voitamme taistelun. Lumi laskeutuu raskaana vuorille, joilla karhut majailevat. Mahtava villikoiralauma lepää jaksaakseen käydä viimeiseen taisteluun Akakapuuttoa vastaan. Miten suuria lumihiutaleita? Lumisade on epätavallista tähän aikaan vuodesta. Ben? Lumi sataa kuin taivaan lahja. Karhuthan nukkuvat talviunta. Lumisade saa ne varmasti hämmennyksiin. Nyt meillä on mahdollisuus voittaa ne. Niin, meillä on tilaisuus voittaa Akakapuutto. Eteenpäin! Villikoirat lähtevät hyökkäykseen. Mahtava koiralauma on nyt valmis käymään taisteluun hirvittävää Akakapuuttokarhua vastaan. Benin näkö näyttää olevan entisellään. Toivottavasti näin vielä vähän aikaa, niin että voit olla mukana taistelemassa Akakapuuttoa vastaan. Kuka karjuu tuolla tavalla? Se kuului tuolta. Nehän taistelevat toisiaan vastaan. Tämä kylmyys on pannut ne sekaisin. Toinen karhu voi olla tunkeilija. Se haluaa vain näyttää voimansa niin, että pääsee Akakapuuton joukkoon. Niin minäkin luulen. Se näki meidät! Varokaa, se hyökkää! Meidän täytyy voittaa se hopeanuoli. Niin? Hyökätkää! Tule, Jon! Minä tulen! Mitä sinä oikein aiot? Tuo karhu on liian voimakas. En selviä tästä. Kiitä kiinni. En saa hampaitani nahan läpi. Eteenpäin! Hyökätkää karhun kimppuun! Lopettakaa! Älkää vaarantako itseänne! Hyökkäykseen! Benin varoituksesta huolimatta ryhmä villikoiria jatkaa hirvittävän karhun ahdistelemista. Koirat luulevat ajavansa sen pakoon, mutta karhu kaataa niiden päälle puun ja kaikki saavat surmansa. Kiratut idiootit! Tuolla se on. Pysähdy! Takaisin hopeanuoli! Mitä? Tuo karhu on mielipuoli. Kylmyys saa sen vanhat haavat särkemään. Vanhat haavat. Olen kuullut vanhasta karhusta, joka sai 3 harppuunaa selkäänsä. Wilson jatkoi kertomustaan. Edellisenä kesänä rantakallioille oli ajautunut vanha laivan romu. 3 kuukautta aikaisemmin laiva oli salaperäisesti kadonnut merelle. 2 rannikkovartijaa astui laivaan ja lastiruumassa heitä kohtasi hirvittävä näky. Selittämättömällä tavalla karhu oli päässyt laivaan ja syönyt kaikki 25 merimiestä. Karhun selässä sojotti 3 harppuunaa, mikä todisti, että miehistö oli yrittänyt tappaa sen ennen kuin se tappoi heidät. Mitä jos sellainen mielipuoli onnistuu pääsemään Akakapuuton joukkoon?
Emme voi tehdä muuta kuin tappaa se. Minä lähden sen perään. Hopeanuoli! Seuratkaa hopeanuolta! Varo, hopeanuoli! Hopeanuoli! Mitsi ihmeessä se ei äskekään? Miksi se ei tappanut minua, kun se olisi voinut tehdä sen? Onko tämä joku ansa? Luulen, että se aikoo näyttää meille, missä Akakapuutto on. Enpä ole siitä niinkään varma. Se yrittää narrata meitä. Ehkä se yrittää kaapata Akakapuuton vallan. Ainakin se näyttää meille, missä Akakapuutto on, vaikka tämä olisikin ansa. Älkää juosko liian lähellä sitä karhua. Jästäs, mikä tuo on? Akakapuutto on tuolla ylhäällä. Vihdoinkin. Pysähtykää! Tuolla ylhäällä koko Akakapuutto majailee. Vihdoinkin me saamme sen käsiimme. Kuulitteko? Siellä se on. Se on Akakapuutto. Sehän on valtava. 3 kertaa suurempi kuin mitä se oli viimeksi. Mitä nyt? Mitä se aikoo? Se yrittää liittyä Akakapuuton karhuihin. Hei, se aikoo taistella. Se yrittää voittaa Akakapuuton. Mahdotonta. Älkää siinä puolisko, levittäytykää. Olin oikeassa. Se houkutteli meidät tänne, että Akakapuutto auttaisi sitä tappamaan meidät. Se tappoi hirviökarhun yhdellä ainoalla iskulla. Se ei ole viisas. Akakapuutto tappoi kaikki, jotka tunkeutuivat sen alueelle. Sen hirveä karjunta sai maan tärisemään hopeanuolen ja villikoirien alla. Miten valtava se on? Taidat pelätä kuollaksesi. Missähän jo johtaja viipyy? Emme voi tehdä mitään ilman johtajaa. Älkää turhaan pelätkö. Me revimme sen kappaleiksi. Juuri niin. Ben, missä johtaja on? Se hyökkää Akakapuuton kimppuun vuoren toiselta puolelta. Mitä? Yksinkö? Sen pitäisi ilmestyä aivan koska tahansa, jos sille ei ole tapahtunut mitään. Suuri johtaja selvisi putouksesta rotkoon kuin ihmeen kautta, ja nyt se on taas kunnossa.
Hopeanuoli! Karhutkin luulivat sitä kuolleeksi, mutta uskomattoman hyvän kuntonsa ansiosta se selviytyi putouksesta. Se muisti Daisukiin, Kohein ja Hopeanuolen ja se tiesi, että nyt oli aika kostaa. Riki! Riki, tule nopeasti! Riki, tule nyt! Tuo pikkupentu. Sinä olet minun isäni. Nyt olen varma, että Hopeanuoli on minun poikani. Johtaja tunsi kasvavaa vihaa Akakapuuttoa kohtaan, kun se ajatteli Daisukiita ja Hopeanuolta. Se oli käynyt kuoleman porteilla, mutta tunsi itsensä nyt tarpeeksi vahvaksi käydäkseen viimeisen taistelun Akakapuuttoa vastaan. Odota, Hopeanuoli. Minä tulen, poikani. Kuuletteko? Se ulvoo. Johtaja kutsuu meitä! Hopeanuoli. Hopeanuolen ääni oli yhtä kantava kuin sen isänsäkin, Rikiin, suuren johtajan. Kun Akakapuutton pelästyttämät koirat kuulivat Hopeanuolen ulvovan, niiden itseluottamus kasvoi ja pelko katosi. Isä, minä selviän tästä. Ajatelkaa minua, Kohe ja Daisuki, sillä nyt minä kostan isäni Rikin puolesta. Nyt minä tappaan Akakapuuton. Oletteko valmiina hyökkäykseen? Ollaan! Hyökätkää! Älkää Hopeanuolesta välittäkö. Sillä nyt tiikeriveljekset ovat täällä. Toivon, että saisit kokea tämän, Benitsakura, että saisimme yhdessä tappaa Akakapuuton. Senkin paholainen. Oh, 1000 tulimaista. Sehän on aivan hirvittävä. Hirvittävä! Miten me tästä selviämme? Oh. Akakapuutto, et saanut minua hengiltä, mutta minä tapan sinut. Varaa! Johtaja, olemme odottaneet sinua kauan. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Jokin sen silmissä on muuttunut. Ne ovat erilaiset. Kuunnelkaa nyt tarkasti. Meidän ja Akakapuutton välissä on enää vain 3 karhua. Meillä ei ole mitään menetettävää. Mikä uutta? Hyökätkää! Kaikki pelko hirvittävää karhua kohtaan on kuin pois pyyhkäisty, nyt kun suuri johtaja on joukon kärjessä. Akakapuutto ja sen 3 jäljellä olevaa apuria valmistautuvat kohtaavan villikoirat. Älkää pelätkö, se ei mahda mitään 450 villikoiralle.
Herra Jumala, anna minun pitää vielä näköni. Pahus vieköön. Cross, minä en aio kuolla. Tahdon elää sinun ja pentujen takia. Siirtykää sivuun, minä hoitelen sen. Ben! Päästä otteesi, Ben. Minä selviän tästä. Nyt on sinun vuorosi. Valmistaudu kuolemaan, minä revin sinut kappaleiksi. Nyt me tapamme sen. Saat olla ylpeä, että juuri minä tapan sinut. Mutta Akakapuuton 3 liittolaista eivät luovuta helpolla, vaikka koirat ovat määrältään ylivoimaisia. Koirat hyökkäävät sokeina raivosta ja purevat ja repivät. Karhut tekevät kaikkeensa päästäkseen verenimiöistä. Korkeimmalla huipulla seisoo Akakapuutto, mutta se ei liikahdakaan, sillä alhaalla johtaja tuijottaa sitä silmät täynnä vihaa. Katse on niin kylmä, että itse Akakapuutto jähnettyy paikoilleen. Minä tapoin sen. Älä puhu roskaa, me sen tapoimme. Päästä otteesi, Ben. Päästä se sitten vasta, kun se on kuollut. Haavoitutko pahasti? En aio kuolla ennen kuin olen varma, että Akakapuutto on kuollut. Nyt on vain Akakapuutto jäljellä. Nyt koirien ja Akakapuuton välillä ei ole enää ketään. Jäljellä on enää vain viimeinen suuri taistelu. Hyökätkää! Eteenpäin! Sinä olet haavoittunut, et saa taistella, Ben. Pystyn taistelemaan yhtä hyvin kuin sinäkin. En mene pois täältä. Sitä minä en tee. Minä olen hullu, Ben. Sinä tottelet minua, Ben. Ben tiesi, että johtaja ajatteli vain hänen parastaan, kun se kielsi häntä osallistumasta taisteluun, mutta se sai Benin entistä päättäväisemmin jatkamaan hyökkäystä. Ben! Kyllä me tapaamme Akakapuuton. Hyvästi, johtaja. Hyvästi, ystäväni. Minä kuolen tänään, mutta ensin yritän parhaani mukaan tappaa Akakapuuton. Seis, varo! Varokaa kiviä! Hypätkää sivuun! Miten raukkamainen temppu. Ei hätää, kivet loppuivat. Hyökätkää! Mutta missä Ben on? Se on tuolla ylhäällä! Katsokaa, tuolla ylhäällä on teidän isänne. Katsokaa, oletteko koskaan nähneet rohkeampaa koiraa? Olinpahan ainakin ensimmäinen, joka iski Akakapuuttoon hampaansa. Ben! Päästä irti, Ben, tämä on käsky!
Johtaja, tapa sinä Agapuutto vain. Sinä pystyt siihen. Ben ei hellittänyt otettaan, vaikka se oli kuolemaisillaan. Itsepintaisesti se piti kiinni häiritäkseen Agapuuttoa niin, että johtaja saisi tilaisuuden tappaa sen. Hyökkää nopeasti nyt, johtaja. Hyvä on, Ben. Nyt minä tulen. Agapuutton tappaminen on ainoa tapa pelastaa Ben. Johtaja hyppää, mutta pian joku ilmestyy sen viereen. Mitä sinä tähän sekannut? Ei hopeanuoli, ei kannata hyökätä edestäpäin. Se iskee oikealla kämmenellä, varo sitä hopeanuoli. Selvä on. Oh. Valmiina. Nyt! Nyt Agapuutto on sokea. Nyt meillä on tilaisuus tappaa se. Kostetaan kaikkien puolesta. Revitään se kappaleiksi. Tapetaan se. Hyökätkää! Hopeanuoli oli raivoissaan. Viha kiehui sen sisällä, kun se yhdessä toisten koirien kanssa hyökkäsi Agapuutton kimppuun. Jokainen koira vaaransi henkensä niin, että valtava hirviökarhu lopultakin saataisiin hengiltä. Mitä tuo meteli merkitsee? Älkää pelätkö, se ei voi meille mitään. Hyökätkää! Riki, Ulvo, se on siis hengissä. Mitä nyt? Vai olet sinäkin täällä, hopeanuoli? Sinäkö hait hänet tänne? Niin, en halua nähdä ystävieni kuolevan. Vanha mies voi ampua Agapuutton. Tule, hopeanuoli. Hyökätään takapäin, niin se ei tunne hajua. John, johtaja ja hopeanuoli hyökkäävät takapäin. Kiinnitän sen huomio meihin. Tiedätkö, miksi me olemme karhukoiria, hopeanuoli? Siksi, että saimme syntymälahjana taidon iskeä kuolettavasti. Iskeä kuolettavasti? Niin, saat nähdä mitä tarkoitan, poikani. Miksi sinä minua sanoit? Etukäpälät ovat karhun vaarallisimmat aseet. Meidän on paras iskeä takapäin sen elintärkeisiin elimiin. Niin, isä. Johtaja ei voi sallia, että karhu tappaa enää yhtään koiraa. Siksi se päättää käyttää viimeistä keinoaan tappaakseen Agapuutton. Olkaa nopeasti, muuten se tappaa meidät! Katso nyt tarkasti, poikani. Nyt minä annan sille kuuluisan kuolettavan iskuni. Minä katson, isä. Hopeanuoli, nyt sinä teet samoin. Pyöri! Hyvin tehty, poikani. Isä, me teimme sen. Mitä nyt? Mahdotonta. Se nousi ylös, vaikka sen pitäisi olla kuollut. Siirtykää syrjään, niin minä possautan sen karhun palasiksi. Muistatko minut, kirottu karhu? Et kai sinä ole unohtanut minua. Se kuulosti aivan... Isoisä ampui kivärillään.
6,5 vuoden ajan hirvittävä Akakapuutto-karhu ehti levittää pelkoa ja kuolemaa missä vain liikkuikin. Mutta vihdoinkin taistelu näyttää olevan ohi. Siihen ehti osallistua 3 karhusukupolvea, Rikin isä Shiruu, Riki itse ja viimein Hopeanuoli. Kohein toive saada tappaa Akakapuutto kävi viimein toteen. Se on ohi. Kaikki on nyt ohi. Hyvin tehty, Riki ja Hopeanuoli. Hopeanuoli, Daisuki täällä. Voi Hopeanuoli. Se olen minä, Daisuki. Mitä nyt? Hopeanuolihan on minun... Hopeanuoli elää sama koira kuin ennen. Nyt kun Akakapuutto on kuollut, metsät ja vuoret kuuluvat Hopeanuolelle ja villikoirille. Hopeanuoli keräsi villikoirat kokoon ja niiden ansiosta Akakapuutto on nyt kuollut. Mehän emme voineet Akakapuuttolle mitään. Emme yrittäneet tarpeeksi. Hopeanuolella ja sen ystävillä on jotakin, minkä me menetimme kauan sitten. Niillä on rohkeutta. Oikeuden takia uskaltavat vaarantaa henkensä. Nyt mennään kotiin. Hopeanuoli, sinä olit suurenmoinen. Hopeanuoli. Hyvä on, hyvä on. Kai sinä joskus voit tulla käymään, Hopeanuoli. Ovi ei ole koskaan lukossa. Voit tulla koska haluat. Muista, että me 2 olemme tosi ystäviä, Hopeanuoli. Jon ja te kaikki muut, pitäkää Hopeanuolesta hyvää huolta. Hei sitten. Poikani, tämä ei ole surunpäivä. Me voitimme suuren taistelun. Oo. Kuolleet haudataan ja elävät jatkavat elämäänsä, poikani. Pysy lujana, poikani. Minä lupaan, isä. Kuulkaa, ystävät, me voitimme! Johtaja. Johtaja on kuollut. Kauan eläköön johtaja. Kaikki koirat ulvovat kohti taivasta osoittaakseen, että ne alistuvat Hopeanuolen johtoon. Ne toivovat saavansa elää rauhassa metsässä ilman hirviökarhu Akakapuuttoa. Tomorrow 輝こう強く